läsietit, pirvittusit, mä vedin siihen vielä ketamiini överit päälle, sniffasin tommous, ja sen nukutuslääkettä, tiiät sä ketamiini, sniffasin saatana sitä överit, vittu kohouni jäijän, vittu kaveri katto tälleen, et mikä on tänään meininki kysyy, mut tälleen ileuka taipuu maahan asti, jätkä on tälleen ileuka menee maahan, vittu mä tsiigaan, ruu leuka veny maahan, ei täs mitään sun, leuka veny just äsken tonne lattiaan, vittu tajuut sä ihan vitun kilareissit, mä rupesin selittää friendille, et mä oon ihan vitun psykoosis äijän, leuka veny tohon lattiaan, vittu aloin nauraa osoitin, friendin sormella hähä äijän, leuka veny lattiaan, ihan vitun sairait juttui oikeesti ketamiinioveri. Kaveri oli vetäni jollain pipeteiltä, tiiätsä LSD-lappui mun kielen alle, sit se toi mulle jotain. Kemiallisia sieniä, tiiätsä sniffasin vittu sieraimee kemialliset sienet, sit se sen pipetin kanssa. Tunki mun vittu saatanan kielen alle jotain LSD-lappuja ja sitten tässä on tällaisia hyviä, tiedätsä. Tässä on tällaista ketamiinia, niin vittu vedi.